Tervetuloa pääkaupunkiseudun kierrätyskeskukseen. Olemme yhteiskunnallinen ja yleishyödyllinen yritys ja tavoitteenamme on vähentää luonnonvarojen kulutusta, kasvattaa ympäristötietoisuutta sekä lisätä osallistumisen ja työnteon mahdollisuuksia. Kierrätyskeskuksella on pääkaupunkiseudulla useita kierrätysmyymälöitä sekä valtakunnallisesti toimiva verkkokauppa. Meillä käy vuodessa yli 1 miljoona asiakasta. Kauttamme kiertää uudelleenkäyttöön vuoden aikana noin 7,5 miljoonaa tavaraa. Tule meille tavaran pelastajaksi. Huolehdimme yhdessä siitä, että tavarat pääsevät kauttamme uuteen elämään. Meillä kierrätyskeskuksessa tätä työtä tehdään kaikkialla. Lahjoituspalvelupisteellä, nouto- ja vientipalvelussa, ajojärjestelyssä, myymälöissä, lajittelukeskuksessa, verstailla ja verkkokaupassa. Työllistämme vuosittain noin 1000 henkilöä. Meillä työskentelee monenlaisia ihmisiä erilaisista taustoista. Työllistämme ensisijaisesti työttömiä työnhakijoita työkokeiluun. Sen kautta voi olla mahdollisuus jatkaa palkkatuettuun työsuhteeseen. Tarjoamme monipuolisia mahdollisuuksia oppia ja kehittyä työelämässä. Esimerkiksi ryhmämuotoisessa työhönvalmennuksessa pääset päivittämään työnhakutaitojasi. Meiltä työntekijä saa myös yksilöllisesti räätälöityä digivalmennusta arkeen, oli kyseessä sitten tietokoneen tai ohjelmiston käyttö. Meillä työnhaun taidot ovat keskiössä. Olemme valmentava organisaatio ja autamme työntekijöitämme löytämään uusia työmahdollisuuksia myös meillä työskentelyn jälkeen. Meille voit tulla eri elämän vaiheissa ja sellaisena kuin olet, oppimaan uutta, päivittämään osaamista tai hankkimaan työkokemusta tulevaisuutta varten.